palaa heti siihen. Tuli! Tuli! Hyvä! Tää meni ihan sairaan hyvin. Hyvä, odota. Mä pistin taas. Joo. Jos mä saan, niin anna sille tota Nami, käy antamassa sille Nami. Ruutu! Seiso! Hieno! Hyvä! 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 Anna vaan Nami! Joo! Sitten pistät sen kupin vielä kertaalleen siihen. Ai ai! Vähän huono kuin se nuuski, mutta olkoon tälle. Hyvä, se oli siinä. Ja nyt. Mä otan nyt tätä ohjaa. Mä herppaa. Hieno! Tosi hyvä, herppaa.